Saanko mä istu? Joo, istu alas niin aloitellaan. No istuto. Elikkä me ollaan tätä Poltergeist. Ja me siis erikoistutaan tämmösiin paranormaaleihin ilmiöihin. Ja sä oot tänään soittanut meille tänne, että sä oot tuntenut joku läsnäolon tässä sun. No kaks kyssää. Ja frötti. Joku yliluonnollisen. Joo. Niin, niin oisit sä halunnut tarkentaa meille, mistä tässä on kyse? Tää. Joo. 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 Kaikki alkoi. Yksi päivä, kun mä istuin ruokapöydän äärellä. Ja mun radio rupesi jotain röistaille. Ei tää! Tää oli vaan juttu, mutta vieläkin niin paska! Oliko sulla kanavakohille? Se on rikki se radio. Sit se kummitus. Se, että mun kalsareita ympäri mun asuntoa. Se on ihan hirvittävän nolla! Mä paremmalle mä käytän sulle sumpa! Juu! Mitäs? Mä muuten perkeleen nolla! Sä toit ollutkin jotain niitä perverssejä! Ja ei kuule, kyllä nyt minun pitää lähteä tästä, että... Älä soittele minulle! Tajuutteko työ? Mitä sulla on päässä? Onko tää nolo? Se teki sen taas. Sit yksi päivä. Mä istuin paskalla. Ja kun mä katon alas, niin... Mä helvetin mun saatana. Ei. Mä helvetin. Mä helvetin. Joo, Raikku, nyt musta tuntuu siltä, että lähdetään vittuun täältä. Okei. Mä asensin tän digikameran niin, että se aistii, että jos tää lämpötila muuttuu tässä huoneessa, se nappaa välittömästi valokuvan. Hei Raikku, tää on kyllä huono idea. Ihan kylmää olla täällä. Jännitkin on ihan kovaana jo. Ei perkele. Mene pois täältä! Yes. Hei Raikku, mitä me tehdään? Ei perkele. Janne, jätit ton vitun ikkunan auki. No totta perkele mä jätin, en mä nyt tänne aatelun jää. Perkele pelottaa niin, että meinaa kusitulla housu. Ei perkele. Elikkä me asennettiin nyt tuohon vehnäjauhoista. Ansa, että nyt jos se poltergeist yrittää vaikka yöllä kävellä täällä, niin me kyllä huom... Janne, oot sä kunnossa? Sä hengität tosi raskaasti. Mä en kestä tätä jännitystä. Mitä helvettiä? Mitä helvettiä sä teet? Oli vielä paskanen lattia, niin ajattelin vähän imuroja. Onks te jätkä tosissaan? Mutta mä en kestä tää nyt. Janne. Raikku, mitä sä teet? Mä tutkin täällä UV-valolla aluetta, jos poltergeist olisi vaikka jättää jotain jälkiä. Mä olin siis spermaa. Oi perkele. Ei helvetti, että pelottaa. Paska tuloa kohta housuun. Siis Raikku, nyt pelottaa niinku ihan helvetisti! Raikku! Mitä sä näet? En mä tiedä, Janne. Joku tässä paikassa kyllä haiskahtaa. No ei se ainakaan kusi. Janne! Siellä se on! Se kattoo suoraan! Mihin sä meet? Mä en mennyt tänne! Tuu takasi! Mä en mä näe mitään! Se johtuikin siitä, että mulla on tää lahja. Sulla on hiukset aina hyviä. Ei kiinni, vittuilet sä mulle. Mä oon hiukset aina. Ei kun mä oon näkijä! Mä näen näitä poltergeistejä! Oi, nyt kuvita kaikki mitä mä kuvailen sulle! Se on ihan saatanan ruman näköinen. Se on vähän semmonen setämies, vähän niinku Tom Hanks, mutta ei sinne päinkään. Sillä on samanlaiset pedariviikset kuin sulla oli 80-luvulla. Tosi tyylitön rumillus. Kuvittele toi, mutta
15 kertaa rumempi. Joo, joo, kyllä. Tää on tosi loukkaava. Oho. Janne, kato mitä mä löysin. Voi varre. Nyt mua vasta rupes pelottamaankin. Voi saatana. Siis, ei vittu mikään laatu. Eikö ne oo kuullu Blu-ray soittimista? Siis, voi perkele. Mikä tuo on? Se tulee tuolta. Täältä päin se ääni tulee. Joo, Rakku, ei mennä sinne. Ootsä valmis? Noin helvetissä on. Mitä helvettiä sä teet? Sääkö se nauhoit tää? Eiks kirjaa suihkussa? Tuo kyllä paranormaalinta, mitä me ollaan nähty täällä tänään yönä. Ei, Janne, en mä enää tunne täältä enää. En siis yhtään mitään. Joo, auto odottaa jo pihassa. Mennä. Ottakaa nyt oikein! Taas! Hei, multa on... Mitä helvettiä? Onko tuo naisten alusaus? Ei, kuule, kyllä minun pitää lähteä. En tuu kyllä koskaan. Perversi! Hyi! Paitsi tietenkin, jos on strippari, niin ei se sit mitään, mutta hyi! Woohoo!